Heippa hei ja tervetuloa kanavalle. Nyt olisi luvassa mun vuoden 2021 plannerin. Mä yritän tehdä pikaselauksen, joten se olisi nyt luvassa. Mä sain tän tällä viikolla, kun mä tätä video kuvaan. Ja mä oon melko innoissani tästä. Ja alitajuisesti mä olen ilmeisesti niin innoissani, että mä tein mun kynsistä sitten saman väriset kuin itse plannerista. Se ei tietenkään haittaa. Kauppa, josta tämä on, on Pen & Pages. Se on saksalainen. Koko sen sivu on saksan kielellä, eli Google Translate tulee aika hyvin tarpeeseen, jos et saksaa osaa. Mä näin Instassa semmonen tyttö kuin Aenne Plans. Hänkin taitaa olla saksalainen. Niin se, mä en tiedä miten paljon tässä oli porukkaa tekemässä tätä niin kuin planneria, mutta sen mä tiedän, että ainakin hän ja kasa muita oli tekemässä tätä planneria. Ja tämän idea on se, että tämä on mahdollisimman pelkistetty, mahdollisimman yksinkertainen, ja tämä on tarkoitettu memory planningiin, eli tämä on päiväämätön, täällä ei... Kohta näette, täällä ei ole basically mitään. Mä en ole vielä itse tätä hirveästi selannut, mä oon nopeasti vaan niin kuin katsonut, että miltä se näyttää sieltä sisältä ja tunnustellut vähän paperiin. Mutta kansi on tämmönen tosi paksu, kova. Siellä on siis pahvia, tässä on kangas, tämmönen puuvilla kangas päällä ja kulmissa on hopeiset. Mä valitsin tämän vaaleanpunaisen tietenkin ja tässä on hopeiset nämä yksityiskohdat, nämä renkaat. Ei ole mun lempparit. Mä aion olla täysin rehellinen. Mä en tykkää näistä renkaista. Syy siihen on se, että täällä näissä tällaisissa renkaissa, niin niissä on tämä. Eli nämä ei pyöri tässä ihan hirveän vapaasti, vaan se on sitten semmoista vänkäämistä. Mutta että nekin on hopeet. En mä tiedä, näkyykö ne hirveän selkeästi, mutta siis ne on hopeet nämä renkaat. Ja on tosi semmoset jämäkän tuntuset, että ei siinä silleen mitään, mutta tää ei ole se mun lempirengastyyli. Mä tykkään enemmän täysin kierteisistä renkaista, mutta ei anneta sen. Ja nää ei jostain syystä, nää ei ole täysin pyöreät, vaan ne on vähän semmoset niinku suorat tästä reunasta. En mä tiedä, mitä mä sen selitän. Mä en nimittäin välttämättä, no kyllä se nyt jonkun verran näkyy. Tossa näkyy toi tommonen. Mä en saa mun kättä edes tonne väliin, että mä saisin sen tarkennettua. Ehkä noin. Noin. Tossa näkyy se. Että se ei ole täysin pyöreä toi rengas. Mä en tiedä minkä takia, mutta siis tää on todella kaunis tää kansi. Ja se on todella jämäkkä. Ja sisäsivulla on näköjään pistesivuja. En tiedä miksi, koska mä en aio todellakaan sotkea tota millään. Ja nyt tää on just se, että näitä sivuja on tosi vaikea nyt saada sit kun nää renkaat. No. Ehkä mä opin elämään sen kanssa. Täällä tosiaan penpages.de lukee täällä. Ja täällä lukee ihan vaan yksinkertaisesti memory planner, koska siis tämähän on periaatteessa se, mitä me tytöt käytetään ja pojat päiväkirjana. Ja tähän voi kirjoittaa sitten jotakin. Mä nyt en tiedä vielä, että mitä mä siihen sitten kirjoittaisin. Sivu on 100 grammasta. Todella valkoista paperia. Ja täällä ensimmäisellä aukeamalla, katsotaan monta näitä, yksi on tämmönen, ilmeisesti tää oli joku yearly log juttu, en mä tiedä mitä tähän sitten on tarkoitus kirjoittaa. Voi olla, että mä en kirjoita siihen mitään, se voi olla, että se jää tyhjäksi, se voi olla, että se jää siihen, en osaa yhtään sanoa vielä, että mitä mä tälle aion tehdä. Sitten on pistesivuja. Yhden sivun verran. Ja sitten tulee nämä kuukausiaukeamat. Tässä tosiaan, kun mä mainitsin siitä, että tämä on todella, todella pelkistetty. Täällä on pisteet. Ja sitten tässä on se kuukausiaukeamaleiska. Mähän en käytä kuukausiaukeamia enää. Mä lopetin ne maaliskuuhun. Syystä, että mä en vaan jaksa. Mä en vaan jaksa. Ja nämä on mulle täysin turhia. Eli se voi olla, että siinä vaiheessa, kun tämä planneri rupeaa täyttymään, ja jos se rupeaa täyttymään tosi paljon, niin että mä en pysty enää melkein mahduttamaan mun vuotta tänne, niin mä revin nämä sitten pois. Mutta toistaiseksi mä annan ne nyt olla täällä. Niitä tosiaan on 12 kuukaudelle tässä näin. Tämä on 12 kuukauden planneri, päiväämätön, niin kuin ehkä saatoitte huomata. Ja sitten on taas, tämä on tosi paljon näitä pistesivuja. Mä haluaisin keksiä niille jotain käyttöä, mutta mä en tiedä, että tulenko keksimään.
Okei. Okay. Onko tässä nyt sitten 2 vuodelle vai? Hetki. Montako näitä on näitä kuukausia? Okei, okay, mä tässä. Näitä on ihan järkyttävä määrä. Aa, jokaisen kuukausi aukeaman välissä on tämmöiset pistesivut. Okei. Okay. Tää on siis tosiaan, mä en ole selannut tätä planneria, tää on ensimmäinen kerta, kun mä selailen tätä. Mutta tosiaan, jokaisen kuukausi aukeaman välissä on pistesivut. Eli aika paljon niinku... mulle semmoista turhaa, että jos miettii, että tässä on nyt se pino, mitä mä en tule käyttämään. Eli aika paljon mä pystyn sitten vielä niinku lihottamaan tätä planneria niillä tarroilla, koska mä pystyn niitä repimään pois. Mutta tästä tosiaan, siellä tulee mukana tämmöiset ja näähän tulee siis lähtemään pois, koska eihän mä näistä tykkää. Niinku, ne ei sovi tähän mun hempeeseen vaaleanpunaiseen. Toinen värivaihtoehto on harmaa kultaisilla yksityiskohdilla. Ja tässä tosiaan on sitten se viikkoaukeama. Siellä on 8 tällaista column. Mä jonnekin laitoin mun viivottimen. Mä mietin, että jos mä olisin mun viivottimen löytänyt jostain, niin mähän olisin voinut vaikka mittailla tossa tota... Mä en vaan nyt yhtään muista, että mihin mä laitoin sen viivottimen. Se ei näy tässä. Jonnekin mä sen jemmasin, mutta mä voisin etsiä sen. No niin, mä löysin mun viivottimen. Niin voitais nyt... Mä tiedän nimittäin, että ihan varmasti... tulee kyselyitä, joten otetaan HP ja otetaan EC, koska multa löytyy kaikkea. Okei. Okay. Muistaakseni EC:ssä toi otetaan tosta joku tyhjä viikkosivu. Muistaakseni EC:ssä tämä 3 päivän mitta on 12.1. Kyllä, 12. Okei, 12 senttiä, ei 12.1, vaan 12 senttiä. Katsotaan, paljon se sitten on tässä. 12 senttiä. Ja sitten tämä toinen oli, muistaakseni sitten se 16 jotain. Multa loppuu 15 senttiin toi, joten jos menee samalla tavalla, niin sitten se varmasti on sama. Saman mittainen on tässäkin toi. EC:n päivät on sen reilu 15 senttiä täältä ylhäältä alas. Ja tässä Pen & Pagesissa ne on ainoastaan 15 senttiä. Eli nämä on vähän lyhyemmät nämä päivätilat tässä. Joku ehkä 4 milliä lyhyemmät nämä. Okei, sitten katsotaan toi yläosa. EC:ssä se on 2.8 ja täällä se taas on 3.1. Eli tuolla on sitten sitä tilaa enemmän. Eli ihan hyvin. Hei, come on! Mulla on liian pieni pöytä tähän hommaan. Eli periaatteessa, jos käyttää päivien peitotarroja, tai siis tässähän on pakko aina olla jotain, joko kirjoitat ne itse tai sitten tarroilla, niin jos tarvitsee sen 4 milliä ekstraa, niin aloittaa sen headerin niin, että se alkaa tuosta alaviivasta ja meneekin ylöspäin, eikä niin, että se meneekin alaspäin siitä. Siinä teille vinkki vitonen, jos se 4 milliä tuntuu, että se on nyt liikaa. Hups. Okei, sitten mennään tänne EC, leiku HP. Otetaan täältäkin viikkosivu. HP:ssähän päivät on kiinni toisistaan. Eli kun tässä se oli se 12 senttiä, niin HP:ssähän se on sitten vaan 11.4,5 milliä. Mä nyt en saa sen tarkempaa. Joo, se ei ole 11.5, mutta se ei ole 11.4. Niin se on 0,5 senttiä vähemmän. Ja tällä puolellahan se on sitten vielä enemmän, koska siinä on se yksi väli enemmän. Täällä se on vaan reilu 15, se ei ole 15.5, mutta se ei ole 15.2. Niin jos sulla on niitä EC-planneriin mitotettuja kittejä, niin silloin se joudut aina leikkaamaan sieltä täältä pikkasen, koska se tulee sieltä yli. HP-päivä, mulle ei siis riitä mitenkään päin tässä mitta, mutta siis leikitään, että se riitti, niin se on 15 plus 3,5, ehkä 18 jotain. Eli siinä on paljon enemmän tilaa kuin tässä.
Laitetaan tosta toi hope kiinni ja sitten noin pois. Sen enempää mä en aio teille mittailla, koska mä en jaksa. Sori, mä en jaksa. Se oli hirveän rankkaa. Mutta siis, sä voit itse päättää, että onko se sun sivusuikalle täällä, vai haluatko sä laittaa se vaikka tänne, koska on ihmisiä, tai siis mä en tiennyt, että on ihmisiä, mutta siis on ihmisiä, jotka käyttää sitä sivusuikaletta ensi viikon suunnitteluun, koska siis kaikki ihmiset ei käytä tätä memory plannerina, vaan ne käyttää tätä funktionaalisesti. Mä käytän tätä memory planneria, tää tulee korvaamaan EC:n minulla, eli siis, joo. Niin sille ei ole mitään väliä sillä sivusuikaleella oikeastaan, sinne mä vaan merkkaan ne, mitä on syönyt ja mitä oon kattonut telkkarista lähinnä, niin todennäköisesti mä tuun pitämään sen täällä, koska se helpottaa mun aivo niin kun sitä, että täällä ei tosiaan ei lue mitään, siis ei mitään päiviä, että sä lisäät ne itse, just sen takia, että jos sä haluat vaikka espanjan kielellä tai saksan kielellä tai ruotsin kielellä tai ihan millä vaan kielellä muulla kuin englannilla, niin sä voit itse sitten laittaa ne tarrat sinne, ja näitä tosiaan on vuoden edestä täällä. Niitä on hyvin paljon täältä näin. Nää sivut, kun sä yksitellen liikutat, niin ne liikkuu aika nätisti. Tommosina chunkkeina, niin ne sit ei ihan hirveän mielellään halua liikkua. Mutta siellä sitten, kun loppuu viikkosivut, tulee lisää pistesivuja. Ja sitten tänne viikalle sivulle mä tein vähän kynätestiä, ennen kuin mä missään hehkutin tätä uutta planneria, että jos ei se nyt sit olekaan hyvä, niin mä en sitten innostu siitä plannerista. No, tulee nyt sieltä. Niin tein sinne niillä kynillä, mitä mä käytän. Kunhan tämä kaveri nyt tallentaa, ei kun tarkentaa. Pystyt siihen? Ei pysty. Ei pysty. Jumittaa. Come on. Noin. Niin mä käytän lähinnä näitä kahta kynää. Mui 038, mui 05 ja sitten hyvin harvoin mä käytän Fudenosukea, koska mä vielä opettelen sen käyttöä, niin kuin näkyy. Mutta mutta siis käytän. Ja tässä näkyy, miltä sen näyttää toiset puolet. Että siis, mitenkään mä saisin sen näkymään, koska siis tietenkin valoa vasten kun katsoo, niin ehkä tosta päähän näkee, niin se aavistus ghostaa sieltä, mutta se ei tullut sieltä läpi. Niin kuin tällä tavalla, kun sä pidät tätä sivua, niin sieltä ei tullut mitään niin läpi, että mun olisi ihan pakko peittää se jollain isolla tarralla. Mujit ei tullut ollenkaan, Fudenosuke vähän, mutta Fudenosukelle voi antaa sen anteeksi, koska mä en ikinä muutenkaan kirjoita sillä suoraan sivulle, koska se on niin semmoinen tuju, se kynä, että saat anteeksi. Mä käytän tällä hetkellä Brittin whiteouttia, koska oli tosi tosi paljon ongelmia saada sitä Tombown whiteouttia tilattua, koska se postitukset nousi jonnekin 30 vai 40 dollariin. Ne on varmaan tullut jo alas, mutta oli sen pahimman korona-aikaan. Niin mun mies sitten tätä osti, koska mä oon tätä käyttänyt. Tää on melkein identtinen Tombown kanssa. Se on oikeasti ihan superhyvä. Mä en huomaa sen ja Tombown välillä, tai siis ton Britin ja Tombown välillä mitään semmoista suurta eroa, niin mä käytän sitä, koska saa Suomesta. Ja tässä tosiaan se whiteout, ja sehän näkyy siis ihan niinku oikeesti paljalla silmällä. Miten mä saisin sen näkymään tossa näytöllä jotenkin paremmin? En mä saa sitä. Tässä on jotenkin nyt niin huonosti, mutta siis se näkyy tosi tosi selvästi, ihan niinku HP:ssäkin. Mutta elämä on valintoja. Tässähän ei onneksi nyt hirveästi tarvii sitä whiteouttia käyttää tässä plannerissa syystä, että siellä ei ole mitään. Siellä ei ole mitään, mitä mun pitäisi peittää. Siellä ei ole ylimääräisiä viivoja, siellä ei ole mitään päivien noita tekstejä, siellä ei ole alavuosien kohdalla mitään tyhmiä viivoja, mitkä pilais mun elämää tai mitään semmoista. Että ainoastaan jos mä teen virheen, niin mä joudun käyttämään whiteouttia, joten pyritään siihen, että ollaan täydellisiä eikä tehdä virheitä. Ja sit mä kokeilin tarroja. Täällä on perusmattaa, kirkasta, sitten on kahta erilaista premium-mattaa ja yksi perusmattatarra. Ja silloin kun mä laitoin nää, niin semmoinen välitön korjaus toimi niin, että tää sivu ei revennyt. Ja tästä Strawberry Lime Designin perusmatta lähti nätisti. Ei perusmatta, kun premium-matta lähti nätisti. Mä en muista minkä kaupan tää tarra on, mutta tää on perus. Mattaa. Se ihan vähän ottaa tuota sivun pintaa.
Älkää siis siirrelkö enää useamman tunnin jälkeen tai useamman päivän jälkeen. Tässä on Stella Bone, jotain vanhaa perusmattaa, sille ei edes oo tätä enää. Lähtee irti. Ei ottanut sivua mukanaan. Okei, that's cool. Ja sitten on glossua. Glossu tykkää. Vähän ottaa, jäi karheeksi tosta toi pinta. Mut et, jos välittömästi sitä sitten liikuttelee sitä tarraa, niin se kyllä siitä liikkuu, mutta tosi nätisti saa kyllä liikuttaa, koska se kyllä haluaa ottaa tota pintaa. Tää on siis todella sileetä. Mä en osaa sanoa, että onko tää yhtä sileetä kuin toi mun käyttämä. Ei, tää on vähemmän sileetä. Joo, mä yritän, että jostain tyhjän sivun. Mä en vittis hangata tarraa. Joo, mun käyttämä on enemmän sileetä kuin tämä paperi. Eli tota, ei ole sileintä mahdollista, mutta siis todella sileetä. Ja sitten vielä täällä takakannessa on myös sitä pistepaperia. Ja tää on just se, että kun täällä on nämä tämän kierteen tämä lukko-osa, niin siis tää liikuttaminen on ihan hanurista. Mä en tiedä, miten tää kuuluisi tehdä niin, että se liukuisi nätisti ja liikkuisi nätisti, mutta tää on asia, jonka mä opin varmasti pikkuhiljaa tätä kalenteria käyttämällä, en mä tiedä. Mut joo, siinä nyt oli tämä. Jos jotain kysymyksiä herää tai jäi jotain mietityttämään, niin laita ihmeessä viestiä. Minä kyllä vastailen ja minä kyllä mielelläni annan vinkkejä. Mulla nyt ei ole mitään koodia antaa teille. En tiedä, onko sillä Aineplansilla joku koodi, että kannattaa käydä hänen Instaa katsomassa. Mulla ei ole mitään hajua, että kenellä on alekoodia. Mä tiedän, että varmasti jollakin on jotain 10% alekoodia, koska mä näin niitä jossakin. Mutta kun en muista, että kenellä kaikilla niitä nyt on. Mutta Aineplansilla varmasti. Mä en vaan muista sitä koodia. Niin, että jos te kaipaatte EC-tilalle jotakin tai HP-tilalle jotakin, niin tämä on erittäin potentiaalinen, että sitten vasta kun mä rupean käyttämään, niin sittenhän se selviää, että miltä tämä oikeasti sitten tuntuu käytössä. Mutta mä oon tosi innoissani näistä tyhjistä sivuista, näistä, missä ei oikeasti tarvii vetää wideoutilla yhtään mitään, koska kaikki on siellä valmiiksi. Tätä alavaisin korkeutta mä nyt en mitannut. EC:ssä se on. Se on alle 3 senttiä. Tässä se on 4 senttiä melkein. Se on 3,9 mukavasti. Jos oikein tunkee, niin 3,9 senttiä. Eli se on aika paljon. Tällähän mahtuisi niinku full boxi tohon poikittain. Mut joo. Tämmönen kaveri. Toivottavasti tykkäsit ja sit tosiaan, jos niitä kysymyksiä jää, niin heitä niitä tulemaan, niin minä kyllä vastailen ja minä kerron, mitä mieltä minä olen. Ja tammikuussa lähtee sitten tämä kalenteri käyttöön ja sitten päästään oikeasti testaamaan, että minkälaiselta tämä tuntuu käytössä. Mutta kiitos tosi paljon seurasta. Mä lähden nyt editoimaan tätä videoa. Ja me nähdään taas jonkun videon parissa hyvin pian. Heippa!